in. Nyt meni läpi. Vähän vuutinut. Haudun vähän sen lapiilla. Siinä. Vittu lähtikö. Ei. Koira hiiä. Vittu lähti liikkeelle, saatanan, 5 metriä. Joo, ei se pysy. Haukkuu täältä. Ei määrä tuossa. Kaivaa, kato tuossa. Vittu, että kävi korviin. Varkele. Kato niin ja mikä minä katoo. Hyvää työväitä. No ei se ihan pieni ollut kuitenkin.